Huomenta. Se olisi Lassesringin päivä tänään ja täältä on aika paljon tehty ajan saatossa noita ajovideoita, niin mä ajattelin, että tänään tehdäänkin vähän erilainen video. Tehdään tämmönen ajopaikkaesittely. Eli mitä tää pitää sisällään, mitä tää tarjoaa ja missä tää on. Tää tosiaan sijaitsee tässä Pihtijärven tai Läyliäisen kupeessa ihan Kanta-Hämeen ja Uusimaan rajalla. Ja meillä on vielä semmonen bonus tässä mukana, että ystäväni Puokan Antti tosta Nurmijärven kirkonkylältä, niin vaikka tosiaan asuu kans tässä semmonen parikymmentä minuuttia matkaa, niin ei ole ikinä käynyt ja tänään lähtee mukaan. Oletettavaa on, että meillä on aika helppo keli. Yöllä ei sit satanutkaan, vaikka piti. Mut katsotaan vähän millainen päivä tästä tulee ja koitetaan kuvata sillä lailla, että saatais mahdollisimman kattavasti esiteltyä tää paikka teille. Ja tuolta videon kuvauksesta luonnollisesti löytyy sitten ajopaikan yhteystiedot ja Lassen yhteystiedot. Eli homma toimii niin, että ilmoitellaan vähän tulosta ja Facebookissa on myös semmonen ryhmä kuin Lassesringille ajo seuraa. Mut nyt sen pidemmittä puheitta, niin jos nämä mun mönkijävideot sua kiinnostaa, niin varmasti saman tien, että sä oot tilannut tän mun kanavan. Ja peukun kun painat nyt jo, niin ei ainakaan pääse unohtumaan. Siellä on maanomistaja itse, meillä on semmonen spesiaalipäivä, että hänkin lähtee mukaan. Sitten muistetaan kunnioittaa toisia täällä parkkipaikalla, niin kaikki mahtuu tänne sitten. Vähän on nyt ahasta, täällä on klapikökkää. Johonkin tänne me sovitaan. Täällä on tosiaan löytyy konetalo, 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 konetalo ja tuolla on konetalo ja konetalo. Mikä meillä on meininki? Siellä on Foxit vaihdettu kunnon alustaa. Voit kysyä omistajalta, mitä se on mieltä. Ne on vähän erilaiset. Katsotaan. Tää näyttää kohtalokkaalta. Nyt lähdetään semmoisella tajuttomalla itsevarmuudella ja Just on uudet tukivarret laitettu, kato. se ei yleensä tiedä hyvää. Kattokaa kun mä vedän. Meillä on täällä tämmönen, tältä munkin kone joskus näytti, nyt se on kokenut pienen muodonmuutoksen. Hei, tää on sen tapahtunut Astilla. Täällä on. Mulla ei ollut rahaa. Mä olisin muuten kanssa vaihtanut. Antti ekaa kertaa Lassesringillä, mitä fiiliksiä? Vähän odottavat fiilikset. Mä meinaan, jos kysyt, että tuleeko hyvä päivä, niin en tiedä. Tulee varmasti. Nyt katsotaan. Mitä millaisella setupilla me lähdetään? No me lähdetään tällaisella 570 Maxilla, missä on Mudlite koossa 28 ja 12 tuuman vanteella ja tällä mennään, katsotaan mihin se riittää. Tästä tulee tämmönen iso bonus. Tälle ääni. Sami Maulan ohjeita on kuunneltu. Kyllä, ei yhtään metallia. George Jackal. Mä luulen, että tänään ei vinssata kyllä, mutta ei se mitään. No se sopii, kun on tällainen aika painostava keli. 21 lämmintä ja täällä on vähän niinku vettä ilma. No mutta silti tuntuu, että kohta paitaan niin. Ilmaantuu ihoa. 3 litraa hardsporttia mukana. Että. Kyllä tällä mennään. Juu. Tällä mennään, että juotavaa menee tänään enemmän kuin bensaa. Luulen näin. Mut hei, mahtavaa kun lähit mukaan. Kiitos kutsusta, kiva kun otit mukaan. Tämmöstä on, hei nyt lähdetään ajeleen ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Kevyttä tämmöstä kivikkoa ja uraa lähdetään menee tänne. Nyt ollaan tosiaan, ensin lähdetään tälle puolelle mistä puhutaan, että ollaan etelän puolella ja se on toi Kytäjän tie, joka meillä vähän niinku toimii tässä jakajana, että ollaanko etelässä vai pohjoisessa. Ja tänne tosiaan viime talkoissa tehtiinkin näitä siltoja pahimpien paikkojen yli, niin vähän helpottaa, ei oo pakko ajaa tonne lutakkoon. Tää on hakattu tää metsä, niin täällä saa vähän keskittyä tähän, että pysytään niin sanotusti oikealla uralla. Ja mä oon ajanut tän GPX-muotoon. Eli jos joku tästä haluaa sen GPX-tiedoston itselleen, niin
laita sähköpostia arttuatv@gmail.com, niin mä sen mielellään teille jaan. Nyt on tosiaan kuivaa, tässä on ihan siitä varmaan tulee aika nätisti se. Käännät vähän vasemmalle ja ihan hiljaa, niin se nousee tonne. Ai että, komeeta! Harrastepaikkoja täältä löytyy kyllä, että jos haluaa itteensä toteuttaa, niin mahdollisuuksia täällä on, eli jokaiselle jotakin. Tästä voidaan joko ajaa näin tai sitten päällä tonne Save. Ai että! Ja jäi nauhalle! Renegade mies koitti olla nokkela ja vittu tasaraha! Mitkä on miehen omat fiilikset? Tätä tänne tultiin tekemään. Ei se nyt ole se ihmeempää. Mahtavasti kyllä, kun ensin lensi paska 3 metriä ja mä katsoin, että tästä tulee hieno ja sit se on saman tien oikein sukellus sinne. Make! Miten se Sami taas osui sulle? Liian vähän vauhtia oli. Joo. Mahdotonta meininki. Aina sama jätkä. Aina. Ei oo pitänyt koittaa mitään hiljaa ajeluja. Saatana, se on menettämään vaan kaasukanosta. Et jää jumiin. Klassikko. Koittaa jotakin vitu hiipimisteikkejä leikkiä. Tätä ei oo tehty hiipimiseen, ne on ihan eri koneet. Semmonen huomio, että nyt on kyllä aika kuivaa. Tässä on siinä mielessä. Tässä voi ajella ihan näin. Tää ihan joka kelillä on hyvä. Se on jälleen kerran tossa menee ura ja oikoura ja tässä menee sitten niin sanottu HC-ura, saa valita. Kiinni! Koitetaanko ajaa malliksi nätisti tää HC? Tässä on kyllä kaatamisen mahdollisuus, niin pyritään sitä välttää. Täällä on myös näitä opastettuja kiertoteitä, että on nuolia, niin niitä seuraamalla niin kuin koko radalla niin pääsee tosi pitkälle. Pitäis päästä, mutta sanotaan niin, että aika reipas ura on tossakin. Ihan ajat tästä välistä. Jaska! Tosta välistä ajat. Pyörät tänne ylös. Sit suosittelen aika reipasta kaasun käyttöä. No, minkä parhaakses näet?
ihan pohjata toi. Niin on, sen takia mä menen, että oisit ajanut siitä päältä. Sillä lailla. Puolitoista tuntia ajettu. Mitä on fiilis? Nyt on tosi kiva fiilis. Tää on mulle eka tällainen pehmeä paikkakokemus, tällainen suokunttahomma. Ja aika kantava keli, niin uskaltaa päästä. Joo, niin kuin mä sulle eilen sanoin, että nyt on todennäköisesti helppo keli. Joo, tosi. Ellei sitten kaiva verta nenästä niinku Teemu. Joo, no tietysti jos haluaa oikein, niin. Kaikille on Mutta jotain. aika kiva keli. Tää on semmonen nyt helposti läpiajettavissa. Ja tästäkin pääsee kyllä, vaikka olisi niinku huonompikin keli kun kattoo. Mutta täällä oikeasti korostuu toi maaston luku. Joo, pitää kyllä vähän katsoa. Ja sit tietysti mua helpottaa, kun en aja keulilla, niin katon vähän mistä muut menee ja kuinka syvä Näkee, menee. joo. Ja sitten näkee myös niitä tekniikoita, että miten niistä paikoista ajetaan. Kyllä. Ja niin kuin sä varoititkin, niin täällä on vähän noita piilossa olevia kantoja, niin näkee vähän niitäkin, kun jengi kääntää vähän niin ettei vedä sellaiseen ihan. Tähän on pakko sanoa, että tää on vanha vitsi, että täällä pärjää vakiorenkailla. Jos on kutonen. Jos on kutonen, niin. joo. Ja joillakin tässä nyt on niin toi käynyt päälle, että vinssin käyttäminen on kivaa, niin Joo, mut siis vinssaaminen kuuluu tähän lajiin. kyllä se kuuluu. Siellä, tuplavinssaus. Noihin ei tosiaan oo siis niinku mikään pakko noihin läpi ajaa, mut pojat harrastaa nyt koko rahallani. Vinssaa väärään suuntaan, kun ura menee. Niin. Tasakaasu. Sinne meni kutonen. Tästäkään ei ole tosiaan pakko ajaa, tosta menee vierestä helpompi ura. Tää on pikkusen tämmönen kinkkinen. Aikanaan kun Honda-aikaa mentiin, niin tää oli ihan jees, mutta nää on vähän isoja vehkeitä tähän. Kutonen antaa vähän anteeksi. Tässä on mahdollisuus, Jaakko, kaataa. Vaan lukko valmiiksi. Mä passaan, saat keskittyä ajamissa. Mene vaan. Oho. Ei se mitään, aja eteenpäin vaan. Aja eteenpäin vaan. Eteen. Nyt tasakaasulla ylös asti. Käännä. Mene, kaasu. Ja liiketään. Mennä loppuun. Tää vähän hankala tila. Nyt se ei ainakaan niinku kaadu siitä. Tässä on vähän tässä nähdään vähän korkeuseroja mitä meillä on. Sellaista. Vinssaamalla pois. Tuu tästä vaan, ei se. Paino vaan tonne, niin hyvin tulee.
Op. Ei ollut lähelläkään. Ei oo. Just sain kiinni. Se oli hyvin se mä en ihan ehtinyt saada jalkoja tohon. Kontenttia hei. Tää on hyvä taktiikka, kannattaa opetella kävelyttäminen. Monesta paikkaa hyvä. Pitää maanomistaja huolta, se rupas tarjoaa ruuat. En tiedä. No, on siinä jokaiselle yksi. Joo, Renegade-miehellä on siellä. Näytän nyt miten se toimii. Näin. Oi että. Mitäs Teemu? En halua enää Renegadea. Joskus halusin. Joo, sulla on ihan siistit vaatteet. Joo, tässä pysyy hyvin kuivana, kun ajaa tommosella. Mulla on likaset vaatteet, mutta se johtuu siitä, että mä olin liian lähellä Samia, kun se ajoi Kyllä, kyllä. Joo, eli mä en oo ite tuhrinut. Joo, kyllä toi niinku herrasmiesmallin puutarhajyrsin on kyllä parasta tähän hommaan. Pysyy puhtaana. Pysytään puhtaana. No niin, vähän pidettiin spesiaalipaikas taukoa täällä. Ja tästä nyt nähdään Outlanderi. Kaikki Outlanderit on suunnilleen niinku olevinaan puhtaita ja sitten meillä on täällä Renegade-mies. No ei kun, mä teen susta vaan varoittavan esimerkin kaikille muille. Mönkiällä voi ajaa myös niin, että mönkiällä ajaminen on kivaa. Ei tarvii olla niinku Sami, jos ei halua. Ette tiedä kivasta mitään. Ai niin joo, täällä oli tää Antin ruukien turvaviiri. Kaikki tietää vähän varoa, kun tää liahuu Polar. Miltä tuntuu? En mä tiedä hyvältä. Puolet olisi repästy ja nyt muuttuu vähän maastot sitten. Joo, nyt ilmeisesti mennään vähän erilaiseen ekosysteemiin suomalaisessa metsässä ja innolla odotan. Tää on ollut oikein mukava tää alkupätkä. Jaakolla on ihan puhas kone. Kyllä. Se on ajanut fix. Mut herrasmiehet ajelee XTP Outlanderilla. Kyllä. Suosittelen lämpimästi koittamaan. Tässä saa niin kun, vaikka se olisi se laite työkäyttöön hommattu, niin tässä saa vähän irti ja ennen kaikkea täältä saa ihan hurjan määrä uusia ystäviä. Mitäs täällä tapahtuu? Mitä? Mihinkään voi koskea. Älä kiroile, tää on perheohjelma. Sä just niinku julistit mönkimisen ilosanomaa ja sit sä kiroilet täällä, niin ei oikein. Noin. Kiva laittaa siitä tommonen takki päähän. Siitä se taas lähtee. Mut Fintraili, tää on erittäin hyvä varuste niin. Suosittelen. Kengät, housut, Niin. takki. Tää pitäisi tulla niinku Renegadein mukana vakiovarusteena. Niin, tai ton sun ajotavan mukana. Mut siis joka tapauksessa Fintraili on tosi hyvä kampe. Tietysti siinä on se, että kun se pitää sen veden ulkopuolella, se pitää sen myös sisäpuolella, niin tää valtaosa, muun muassa minä, niin totesin, että nyt ajetaan niin, että ei tarvi laittaa Fintraileihin. Tässä tosiaan tullaan nyt tähän tielle, mikä rajaa niin sanotusti etelän ja pohjoisen. Elikkä tästä kun lähdetään tohon suuntaan, niin päästään takaisin varikolle ja etelän lenkki on nyt ajettu. Että tän voi niinku lopettaa tästä tai sitten voi tulla tuolta tietä pitkin ja lähteä suoraan ajaa tän pohjoisen lenkin. Et vaihtoehtoja on. Hyvä. Täällä jälleen taas. Tässä on ollut kans semmonen oikein harrastepaikka, mutta tähän kans tosiaan tehtiin sillat, niin
ei tarvi sit sinne mennä, jos ei ihan väkisi halua. Saa toki mennä, mutta vanhoja videoita kun katsoo, niin tossakin on jonkun verran harrastettu noissa montuissa. Pääsee siltaa pitkin tai sit voi vielä harrastaa, jos tuntuu siltä, että ei ole saanut itteensä toteuttaa, niin täällä saa. Edelleen haluan muistuttaa, että tää ei ole pakollista toimintaa. Vielä kun tää sais videolle tää hajun, mikä tästä tulee. Sellaista. Ajotipsi. Jos on pienemmät renkaat, niin tonne uraan ei kannata ajaa, vaan ajaa tässä päällä. Antilla siinä hieno esimerkki miten. Noin. Tervetuloa valintojen maailmaan. Tässä olisi ollut silta. Ja Renegade mies on jonossa. Tässä on chicken line. Tästä pääsee ajamalla. Miksi sä menet tonne reikään? Oho! Renegade mies. XMR. Hienosti tuli. Juuri näin, painoa siirtämällä niin. Tänne päin vaan saa tulla. Siitä. Tästä saavutaan sitten toiselle grillipaikalle. Eli tämän näköinen paikka. Muistetaan viedä roskat pois, mitä tulee, niin saadaan käyttää jatkossakin. Tää on aika kiva. Tuossa voi vähän fintrailiakin pestä, jos on semmoista tarvetta. Ja tästä pääsee myös sitten, jos on jotain konerikkoja, niin tästä pääsee tietä pitkin pois. Täällä tosiaan tää radan loppuvaiheella sitten, niin tää menee osittain vähän jopa tosi tekniseksi tää ajaminen, että käyttää aikaa näihin ja ajaa harkiten, niin kuin Antti tossa. Saa niitä onnistumisen riemuja, kun siitä paikasta pääsee. Ja menen tänne ihan... Näin ei tarvis, mutta se on mukavan piiteelle näin. Pitäisikö meidän koittaa vähän tätä perinteisempää tapaa? Täällä on sit jos haluaa mellastaa tai naamioida sen koneen pesemiseksi. Tässä on vaan se huono puoli, että on tässä, ei oo ihan uran lopussa, vaan että on tässä se yleensä menee tossa 30 metrin päästä likaiseksi se koneen taakse. Mut hienon näköistä se on, kun vielä kun Renegade mies kaataa tonne, niin mä en sit hyppää auttaa. Tästä vaan. Hienosti. Kiitos. Makeeta. Joo, mut siitä pääsee ihan... Ajat siitä ihan koivun vierestä, niin... Ei kun siitä vasemmalta puolelta sitä koivua, mutta ihan kiinni siitä koivusta ja paino oikealle, niin
Ota vauhti! Sulla on toi keramiikkatyö. Jälleen kerran muistutetaan, että tosta ei oo pakko ajaa. Voi ajaa myös niinku tästä. Tästä päästään. Tässä on tosi tekninen tää loppukivikko. Kivikko, että saa oikeasti vähän kattoo sitä ajamista. Tähän kun semmosilla sopivan väsyneillä käsillä tulee, niin siinä on, sanotaan näin, että tässä viimeisellä parisadalla metrillä on kyllä sattunut ja tapahtunut kaikenlaista. Pää kylmänä ja rauhassa. Mutta tässä on hyvä esimerkki siitä, että minkä takia pohjapanssari on niin sanotusti pakollinen varuste, että ei oteta iskuja sinne laitteen runkoon ja sitten toisaalta niin saadaan vähän apua siitä, kun se tosiaan liukuu tuossa kivien päällä. Oikein kuningaskivet, viimeiset näin ja se oli siinä. Mitäs me vedetään tätä yhteen? Kippis. Edillä? Hyvä meininki. Mitäs muut? Mitä ei hajonnut? Vähän muovea. No vähän kolkottaa. Se kuuluu. Jake Finlandilla kone, mutta... Niin. Mut se on varmaan... Ja Renegade-miehellä niin hyvästä yrityksestä huolimatta, niin ei mitään hajonnut. Se oli ne viimeiset keulimiset vielä, mä ajattelin, että joko nyt. Kyllä se nyt koittaa. Mitäs Antti, eka kerta Lassella? No, oli kyllä makea kokemus ja ennen kaikkea hyvä ryhmä, että se kruunasi ajopäivän. Sehän kruunaa aina ajopäivän. Kyllä. Mut hei, kiitoksia seurasta. Kiitos samoin, kiitos ja samoin. Kiitos esiintymisestä Mönkijä Median YouTube. Joo, aina ilolla mukana tukemassa tätä. No niin, se olisi reissu ajettu. Hei, kiitti kun kattelit tämän videon ja jos nämä mun Mönkijä-videot sua kiinnostaa, niin muista tilata kanava. Se onnistuu tuolta alhaalta ihan helposti. Peukku totta kai ja sitten jäi tää viimeinen homma tähän vielä. Huolloista tärkein, eli laitteen pesu ja sitten nippoihin rasvat. Se on pikkusen heikko vaan tän päivän jälkeen taas mennä kieltää lapsia, että älkää hyppikö niissä kuralätäköissä. Ei muuta kuin ensi kertaa. Moikka!